tänään oli sitten testissä tuo uusi mikki tota kypärään. Mulla nyt ei sinä saa mitään ideaa, että mitä mä nyt höpöttelen tällä kertaa. Tää on nyt enemmänkin vaan uuden mikin testausta, että miten tää ottaa tuulen äänet ja miten tää ottaa pyörän äänet ja jne. Ja sitten, että saako sitä miten leikattua tässä mikissä jotain tuulen ääntä tai jotain muuta pois. Et tähän on tosiaan niinku senaan tarkoitettu mikki, eli se on niinku tää kommunikointijärjestelmä moottoripyöräilijöille, että niinku se ehkä yleisin kommunikaatioväline keskenään. Että nyt on vaan niinku mikki semmosesta, että kokeillaan nyt te, että miten tää toimii. Tänään on muutenkin aika tuulinen päivä, että on aika sinänsä hyvä päivä semmoseen testaukseeni. Että edellinen mikkihän mulla on tossa niinku ollut, varmaan jostakin voi nähäkin jostakin vanhasta videosta ja muistakin, että mä oon ollut tossa niinku kypärän etuosassa. Se on Sonin joku mikki, laittaa malli ilmestyy kohta tohon ruutuun ja teipä mulla silleen, että tää nyt ehkä suurin ero on sitä, että toinen on tarkoitettu siihen, että sitä käytetään moottoripyörien kanssa. Isommassakin vauhdissa, että pystyy kommunikoimaan toisen kanssa, ja toinen on sitten vaan tarkoitettu siihen, että ei ole minkäännäköistä tuulta eikä mitään muutakaan. Ja sitten tän saa ehkä vähän paremmin tonne niin kuin NS-piiloon ja eikä häiritse niin paljon. Aika tasainen mikki, että se niin kuin vaan sujauttaa tonne niin kuin noiden pehmuistetteen alle, niin sitten ei tarvitse sen enempää miettiä, se on siellä ja sitten se pystyt säätämään sen aika nätisti. Tää on ehkä tää niinku, voisko sanoa, pahin skenaario tälle mikille. Tää on yleensä se, missä mä tuun kuvaamaan jonkun verran videoita, eli tuulinen sää 80 vauhtiin ja sitten ehkä jotain tiemelua voi kuulua. Tää on, täytyy sanoa, että toi etulippa tossa noin, niin se puoltaa kaiken tuulen suoraan tähän niinku kypärän johonkin sopivaa satanen ritillä, että tää tuuletusaukko, että kuuluu aika hyvin, että jos menee tänne näin, niin varmaan voi pienentyä. Sitten kun on täällä niin kuin normaali ajoasennossa, niin se on sitten semmonen, mikä se on. Sitten tota pystyy kans niin kuin säätämään jotain mikin pakkaa aika hyvin, että nyt se on, mä en tiedä, onko se nyt oikeinpäin vai väärinpäin. Että se on niin kuin se mikki, tai äänenottoaukko on siellä tota niin kuin kypärää vasten, eli ulospäin, eikä tänne niin kuin ääntäpäin. Mä en tiedä, se voi niinku vaihtaa, kun vaikuttaa ehkä jonkin puhalteluun tai jotain muuta, että täytyy sanoa, että jos tää nyt ei ota tuulen ääntä, niin tää on huomattavasti vielä pahemmin kuin normaalisti, niin täytyy toteaa, että aika yllättynyt. Nyt on suoraan sanottuna karmea tuuli, ainakin kypärän sisään. Sitten tästäkin jää kaikki nää niinku ylimääräiset johtosotkut sun muuta, että toi justiin silleen, että toi mikki-adapteri riittää tonne GoProlle. Niin sinne olisi, täytyy sanoa, että siinä on ehkä 2 senttiä ylimääräistä piuhaa ja se ei haittaa yhtään mitään, se jää tonne hyvin, niin tän kanssa ei tarvi sitä minkään piuhaa säätää eikä mitään muutakaan. Ja sit jos tarvii saada mikki pois kypärästä, niin se on semmonen, mitä mä sanoisin, 3 minuuttia, niin se on pois sieltä, ei sitäkään. Sen kun vetäsee vaan, että se ei ole millään edes kiinni tuolla. Täällä on sitten aika vitun paha kaiku. Että jos tää joku tämmösenkin händelää tää mikki, niin mä ihmettelen.
Mä veikkaan, että ei kyllä tämmöisessä toimi kovin hyvin, mutta... Tuo vanha mikki, se muuten toimi jo hyvin semmoiseen sanotaan 60 vauhtiin. Siitä rupesi olemaan ainakin omaa mieleen toistanut, että se nyt ei ole paha. Mutta omaa mieleen oli ihan järkyttävä se 80 vauhti, se tuulen ääni. Että ei kiitos. Sitten jos joku miettii, että onko tämä maksettu mainos, niin ei ole. Kun YouTube nykyään väittää monesta, että onko maksettu mainos vai ei, niin... Tämä on ihan tilattu Briteistä omilla rahoilla. Nyt on vielä tämän reissun puolesta vielä tuomit. Nyt rupeaa tulee vettä ja meikäläinen kääntyy ympäri. Täytyy katsoa, se voi olla, että tällä setupilla tai tällä pyörällä ja tällä kypärällä ei vaan niinku hyvää ääntä saa millään kasaa. Että on ehkä nyt parasta ääntä, mitä itellä on varmaan melkein näihin videoihin tarjota, niin. Yksi vaihtoehto on sitten vielä, että ostaa joskin vaiheessa tuohon väliin semmosen niinku... Millä nimellä nyt meneekään? Ämppi. Kuitenkin tämmönen niinku vahvistin tuohon väliin, että... Se nyt on... Sitten, että jos sen unohtaa laittaa päälle, se on aika paska juttu. Mut se on sitten taas vaikeampi motovlogien kannalta. Tää nyt on niin helppo, kun se tunket vaan... Niin kypärän päälle. Kypärän päälle kyllä. Laitat kameran päälle ja sen kun vaan laitat kuvaamaan, niin sit sul tulee sen ääni ja kaikki samaa siihen, samaa raitaa. Yhdessä välissä mä harrastin sitä, että mulla oli se zoomin mikki silloin alkuun. Tois varmaan toimisi tällä pyörällä helvetin hyvin, jos halus niinku pelkästään pyörän ääniä. Mä en tiedä, täytyy sekin kokeilla. Vissiin vielä etenkin, kun heittäisi nahkatakin sisään, niin se on varmaan semmonen, että en usko, että kovin hirveästi ottaisi tuulta. Eipä siinä. Mennään sillä mitä on ja ihmetellään.